No kaikki kaupungithan siitä puhuvat, että meillä olisi siitä ja tätä. Tuu nyt kesäteatteriin ja men lintutorniin. Tai johonkin legendaariseen kuppilaan. Yrittäjiä täällä kohdellaan kuin kuninkaallisia. Ja työpaikkojakin on taas enemmän kuin 3 varttia sitten. Voi pitää paikkansa, mutta me tiedämme, että nyt on kysymys jostain suuremmasta. Meidän välillä voisi olla todellisia tunteita. Intohimoa ja rakkautta. Millai olis? Kaikki käy. Satunnaisesta sekoilusta. Vaikka vaan elämän mittaiseen kumppanuuteen. Kunhan ollaan yhdessä, baby. Ei haittaa, vaikka sulla olis muitakin mustukoita. Tai vaikka kokonainen perhe. En mä tuomitse. Sä oot ihana just noin. Anna munkin olla ihana sulle.